käyttää semmosia sirorakenteisia hevosisia? Niin, siro on eri asia kuin laiha. Okei. Kun on raskas ja niinku sirorakenteisia hevosia. Niin. Ja raskasrakenteista on enemmän työhevosia. Joo. Mut miksi tässä sitten erottaa niinku lihava ja laiha hevosen? Lihava on saman. Okei, siis ne on mahasta pyöreitä. Ja sit laihalla näkyy usein täältä. Okei, no näkyykö näillä? Tuolla valkoisen näkyy aika selvästi. No thanks. Because it didn't show on the No sound. thanks. Oli näitä.